Tällä lailla tehdään ensin toinen reikä tuohon, ei liian luja, ettei kynä painu sisään. Sopivasti. Ja sitten 1,5 milliä säädetään isommaksi tässä tapauksessa. Taisi tulla 2 milliä. Puoli milliä on aika vaikea säätää. No niin, tossa. Se on nyt sitten toi kohta, mistä mitataan sitä sitten. Seuraavalle tasolle laitetaan sitten 4 milliä tosta pienempi kuin salvoksen kohdalla. No niin, sitten piirretään ulkopuolen varaus. Noin. Nyt tarkastetaan, että viiva näkyy joka paikasta. Ja koska sisäpuoli hirrestä kuivuu enemmän, niin on piirtänyt sen kireemmälle. Eli nyt ensin jää 1,5 millin rako ulkopuolelle hirsiin. Ja sitten se vasta kun hirret kuivuu huonekuiviksi, niin silloin vasta se menee. Eli kun yleensä jää valmisrakennuksessa on sisäpuolella rakennusta vähän varauksessa rakoon, niin tässä ei tule olemaan. Sehän on hyvä. Niin. Se on hyvä ajatus. Niin. Niin mä nyt kokeilen 1,5 milliä, kun mitä mä oon niitä kattellut ja mittaillut, niin mun mielestä se on aika, siis milli ei riitä. Ja nyt tässä sitten säädetään, mä säädän nyt sitten, kun mä oon varauksen piirtänyt, niin nyt mä otan sitten alivarauksen vielä tuohon salvokseen. No niin, sitten kun mä vähän pienensin tätä kärkiväliä. Nyt haetaan se tällä hetkellä 4 milliä alivaraus. Ei tossa ei taida olla, mutta mitataan nyt, että mitä siinä on. 3,7 milliä. Mistä 0,3 milliä vielä. Joo. No niin nyt on 4 milliä. Mä aloitin 5 millillä. Nyt ollaan sen verran korkealla jo, ettei tule enää painetta niin paljon. No niin, se oli siinä sitten. Täältä vaan kaivetaan tohon toi möykki. No ja sit voi varmistaa vielä ton vatupassin viivan, että jos ne on vähänkin kallellaan noin hirret, niin tää voi antaa tarkemman tuloksen. Ja mä tähän meinaan muuta. Sitten mä voisin tulla yli tästä. Tää täytyy tää hammas piirtää oikein tosi huolellisesti. Se on niin keskeinen. Se osuu. Noin.
yläkolo. Joo. Täytyyhän sitä kisaamaan. Mä olisin sinne Latviaankin, kun siellä piti olla jotkut kisat niin kans. Niin. Ei sinne sitten, se olisi Tikkanen järjestänyt, mutta sinne ei vissiin sitten ei sit tullut mitään sinne lähestä. Onkohan tuonne Räpinään nyt sitten oikein niin paljon lähtiöitä, että ne järjestää? En mä tiedä, mutta mä ainakin ilmoittaa. Noin. Noin. Taitaa olla kokonaan piirretty, se voi ottaa pois.